Tässä on mun patlepistikorolla ja on tämmönen, missä on lisävaloja paljon. Näette. Se on patlepisti tarroja kyljessä. No palaustura, mutta sitä ei välittää. Täällä on patlepisti, tuo on muuten ensimmäinen tarra. Ja nyt tämä patlepistikorolla löytyy Facebookista. Menkää katsomaan seuraava. Se tulee julkaisua kunnan kerkeä tehdä. Siihen tuli vaan kaveri. Ottaa rapsutuksia niitä. Tuliko? Niin.